Eikö sitten tuolla lähellä? Ota tästä vähän asfalttia. Joo. Vähän rippaa. Hei, auto, auto lähellä. Mapis. Ota. Antakaa kutki. Pitsen päälle. Joo, tippu, tippu. Pano, anna vaan boksi. Tähän tippuu boksi. Joo. No, hyvä. Mihin se äijä juoksi vai räjähtikö se tuohon autoon? Mä downasin siis liikkuu. Yhtä pitäis olla jäljellä vielä. Jos oli samaa tiimi. No silleen herppi. Ei näy lähellä. Kaasumaski oli. Joo. Anyone need this? Mä otin precision drive tästä. Hyvä. Sillä oli sellainen. Mihin se auto? Eikö se räjähtä? Joku oli äsken tutkas tuo kaukan pohjoisen. Hävis. Noin yhä. Napatti. Ole sinne päätytaloissa, siitä näkee parhaita. Kolme äijää. Tosta kill. Yks down. Yks down. Toinen northeastis. Siinä on kaksi tiimiä, toinen tiimi tulossa. Nostaa tossa katolle ehkä. Loppu sä oot vähän yksin siellä. Meillä on kierrä poskea. Finissas mut. Downi yksi. Miten kuloarissa sujuu? Oottele nyt. Niitä on vielä yksi siellä, se toinen. Hävisi. Ui vittu. Kyllä kertaa! Vittu! Lataa. Luuttiin mun. Ei voi. Ne tappelee keskenään, mene vaan päälle. Perkille. Paset. Kyllä se kuuli. Alu. Hyvä, sulla on rahakki kahteen. Siinä on auto oikea. Taksopraa. Oikealta puolelta mieluummin vasemmalla ainakin tiimi tai kaksi. Saatas slaattoja kans, mut... Ostakaa mieluusti. Vihollisia lähellä. Kauni. Tää haluaa mistä amp. Mene karkuun. No sanoo. Mä menin vaan kauemmaksi, että toi alueen. Niin sä, käypä ostaa laatta. Ei kerki. Ei kun lähtee. Ostat kaksi. Oikea leukko! Tuossa noin! Ammutaanko? Ei, joo. Se on nähnyt.
Tästä kun päästään tähän liuskalle, nyt ammutaan. Armor rikki down. Oikealla lisää tuolla. No kauko, kävä finissa toi. On vaippia niitä kauko. Silo tampuu tästä vasemmat kans. Joo, mutta sinne kassalla on yks vasemmalla varonmaksa. Tosta paikalla. Kiiloil. Jääkö sulle laattoa nakki? Ei yhtään. Okei, mä annan yhden, mulla on yks vaan. Sisällä se. Kiilolta ampu pojaa. Ja, tossa on yks. Yks on sillä. Mihin sinne jäätet se armori? Siihen sun etäsi, joo. En mä ainakaan nää. Tossa on toi. Alhaalla ovella. Ihan lobi. Hold on. Mä ressaan. Me ylös heti. Toinen, sama huone. Downi, kuoli. Hyvä ilma. Hyvä. Entä liikkuu? Tähän oikealle. 11 elos. Ammunko? Saako ampuu? Ampu! Siinä oli sniper, sniperit on siellä auki. Niitä on yksi, mulla oli assaultissa kuteja. Ei assaultissa kuteja. Mä tiputan ku yhden. Tossa on yksi. Tässä on kyllä lisää. Onko laattoja? Ei. Voi tulla samaa rinnettä pitkin. Tuloa! Mä rinteessä ryömi. Meni savu. Paikki. Neljä elossa. Ei näppii tyy. Miettikää hyvä paikka meille. Oikealla. Armor rikki. Mä kaikki tuolla vasen. Täällä tuu eteen. Hiila. Tää on syyä. Puun takana tossa. Finissa siinä. Vasemmalla puun takana. Nokkas mut, ressaa heti. Mä nostin. Kuoli. Oi mikä peli. Oi mikä peli. Hyvä. Mutta oliko meillä pelin paras alue? Oli.